1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aiotko sä voittaa vai aiotko sä voittaa? Mä aion tuhota tää kakara. Onko sulla sanottavaa? Ei, katsotaan. What's up? Soris Darskin Tako taas täällä. Ja mulla on 2 ihmistä, kuten näette. Haluatteko te esitellä ittenne? Mä oon Hussa. It's your boy Honey. Ja me kuvataan teille tällaista videoa, että nää on face off, 1v1, kumman lempiruoka on parempi. Mä toimin tuomarilla, joten mennään vaan suoraan videon pariin ennen kuin tää tilanne tulehtuu. Kuten te näette, ne on jo alkoi tehdä omat duuni, niin mennään kysyä niiltä, mitä ne tekee, ettei me olla silleen unknown. Hussam. Mitäs tänään teet meille? Mä teen teille shawarma. Saurma. Te ette tiedä mitä shawarma. Se on shawarma. Video lopussa me sitten tiedetään. Entä Han, mitä sä teet? No mä ajattelin tehdä sulle fried rice ja sitten vielä toinen ruoka. Mutta mä en tiedä se nimeä suomeksi, mutta se on meidän maakieleksi pakepe. Yes. Pakope. Yes. Yeah. Näiden nimien perusteella kertokaa kommenteissa, kumpi kuulosti paremmalta. Sillä aikaa kun tää tummenee, niin arvaa mitä? Pitää 3 punnerusta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Musta tuntuu, että nyt on vähän välipäivistys. Mennään kysyä, missä vaiheessa nää on? Hussa, mitä sä nyt teet? Mä hieron näitä kanan rintoja, tiiätsä, niitä tulee hyviä. Okei, hierontamiehiä. Tiiäksä, ne maistuu hyvin sus. Hierontamies täällä. Entä Han, missä vaiheessa sä oot? No mä paisan nyt kananmunaa ja on sekoittanut yhteen sen sipulin kanssa. Ja nyt seuraava vaihe on se, että laitetaan riisi siihen. Okei, kohta valmista molemmilla. Ota pois. No niin, nyt tässä ollaan valmiita. Laitetaan sitä uuniin noin 45 minuuttia. Sit se on valmis. Pelkkää Jauhe lue. No niin, sitten kun tää on valmis, mitä me tehdään? Me vaan kaadetaan tää tähän. Se on siinä. Haistakaa se perkele. Ensiksi meidän pitää maistaa tää. Onks tää kuinka tulinen? Let's go. Ei tää niin tulista oo. Ei tää tulista. Niin, seuraavaksi me tehdään pakepe mun kieleksi. Me tehdään tällä jauhelihalla, mikä on niinku ihan nautalihaa. Kyllä saa olla possuakin
Se on paljon parempaa. Mut joo, ei mitään. Jatketaan. Ota mun kulmaa. Älä kahdata. Älä laita tätä. Me laitetaan vaan suoraan, että me kahdetaan. Oh. Tuu kattoo. Kato tää kauneus tässä. Like. Mä tiedän, että mä tuun voittaa tää. Koska tämä ja mun fried rice on niinku combination, you know what I'm saying? Mutta joo, me jatketaan. Mitä nyt teet? Mä laitan ranskalaisia. Sitten mä yhdistän niitä shawarman kanssa. Sitten tulee vitsin hyvä tortilla. Anteeksi katsojat, mulla ei oo paita päällä. Täällä tuli vielä kuuma. Joo, relax. Niin. Nyt me ollaan täällä vaiheessa, että tää on valmis. Tää on täällä. Nyt mä laitan nää kaikki tänne. Mä teen tortillan. Sitten ketsuppi päällä. Sitten salaatti tuolta. Se on siinä. سوي حركات انت مش فيك واقف مكانك. No niin, nyt kun tää ruoka on valmis, mä voin nyt alkaa näyttää mun omalla. Kato, kuinka kaunis tää on. Hienosti vielä laitettu. Sitten kato tää. Mä avaan tää. Tatarara, bomboras glad, bombobo. Ei. Kuten te näette, ruoka on valmista. Mä oon tosi innoissaan päästä maistaa. Mutta ennen sitä kysytään näiltä, miten nää teki, mitä ainesosia. Ja sit päästään maistelemaan. No tähän pakepeen tuli jauhelihaa ja chiliä vähän. Sitten mikä tän nimi oli? Basilika. Ja mun tän on aasialaista maustetta, mikä löytyy aasialaisesta kaupasta, niin jostain stadista tai Riihimäestä, on kyllä niitä siellä. Ja täällä on fried rice, siihen tuli kananmunaa, sipuli ja no sitä aasialaista maustetta. Ja joo, se oli siinä. No niin. Tässä tuli kana. Aika simpeli juttu. Ja kana, ranskalaiset ja salaatti. Ja kyllä tässä se juttu on se mausteet, ei vaan kana. Se on vaan hyvin mausteet, siksi on hyvä. Sitten tässä on vaan salaatti, sitten tässä on ympärillä vaan ranskalaisia. Siis ainakin kun mä kuuntelin, niin teki mieli jo syödä. Mutta millä mielellä te menette? Aiotko sä voittaa vai aiotko sä voittaa? Mä aion tuhoa tää kakara. Onko sulla sanottavaa? Ei, katsotaan. Katsotaan. Mennään vaan suoraan maistelun pariin. No mä en edes tiedä kummasta mä aloitan, hei. Sä voit aloittaa musta. Ai. Eli miten tätä syödään? Eli, no sä voit ottaa tästä lusikaa ja ottaa tästä jonkin verran. Ja laittaa toiseen lautaseen. Ja ota se niinku myös sitä riisiä mukaan. Ja se oli siinä. Yes. Eikö sit maista man? Uhu! No. Oliko hyvä? Se ei näytä sille. Oota. Pitää prosessoida. Tää chili on chili, mut se ei tuu heti, vaan se tulee mä tykkään. Sä voit maistaa nyt ne erikseen. No, nää kuuluu yhtään.
Musta tuntuu, sun on vaikea voittaa tää. Kokeile. Oota. Ota rauhassa, ota rauhassa. Ei, mä en ota vielä lisää. Come on, come on. Ja ennen kuin me mennään tämän ruoan pariin, te näitte ulkonäkö. Kertokaa mulle, kumpi näytti paremmalta. Kommenteissa. Tuu lähemmäs. Ota tästä. Kato. Kato tuonne. Jee. Se, kenen sanotaan eniten näyttävän hyvältä kommenteissa, se oikeasti voitti, mutta mun mielestä... No siis kokonaisuudessa tää näyttää paremmalta. Mut sit jos katsotaan erikseen, tää näyttää kaikista parhaimmalta. Miten niin? Mut pistet menee kuitenkin kokonaisuus. Kokonaisuus on se asia, okei? Kiitos. No mennään maistamaan, mikä tän nimi oli. Se Urma. Haluatko mä pitää sulle mikkiä? Okei. Noin. Eli miten tätä syödään? No, tortilla. Saanko mä suoraan kädestä vai? No mieluummin laitat sillä jotain alhaalla, että se ei tipu kaikki. Tolleen. Onks nyt hyvä? Joo. Tosta. No. Se on ranskalaiset mukana. On. Tässä. Tästäkin pitää ottaa. Joo. Noin. Tästä tulee vaikea päätös. Tääkin on tosi... Kumpi, jauhelihan vai kana? Kana. Jauhelihan vai kana? Kana. Antakaa me niellä, se sit tulee päätös. Okei. Mitä mieltä sä oot? Oh no, tää äijä. Vaikea ihminen. Tää on tietysti black, niin se tykkää enemmän kanasta, so mä en tiedä. No, mikä on sun mielipide tosta? On aika tehdä päätös. Tää oli tosi hyvä. Mä katon rauhassa. Anna mä maistan tätä vielä kerran. No et sä varmaan maista enää mitään, kun sä söit jo tota. Maistan. Ei älä syö nyt. Kun mun tän itse maku lähtee. Te näette vähän, tiedätkö sä, kilpailuhenki. Kilpailuhenki. I like Of course. that. I like that. Tää oli tosi hyvä. Tääkin oli tosi hyvä. Aika tehdä päätös. Jännittääks teitä? Mua jännittää ainakin. Jännittääks sua? Pussy ass. Onko sä varma voitosta? Joo. Entä onko sä? Mä en oo varma voitosta. Mä oon tosi rehellinen. Se, joka teki mun suulle paremmin, on... Pakko sanoa tää ruoka. Mutta... Mitä oli ulkonäöllisesti parempi. Nyt pitää keksiä oikeesti, kumpi oli oikea voittaja. Joku kolmas kategoria. Mikä se voisi olla? Ehdottakaa. Kameraman. No. Cameraman. Cameraman. Come on. Maista ja Tässä on kerro. valmis sulle yksi. No. Ja tässä on valmiiksi sulle niinku... Meillä on lisää riisiäkin, nää on sä. One bite. Sanoin jo nää kaikki. One bite. Maistuuko? Sitten. Ei, anna rauhassa. Mä laitan valmiiksi, nää on sä. Jee, safkaa, voi, safkaa. Mitä mieltä sä oot? Ihan jees. Ota rauhassa, nielaa se kaikki. Ei. Tulista kyllä se on. Vaikka mä en tykkää tulista, niin Tuli sepä kuin mun. onko? I know it. Missä sen tiedät? Mä tiedän. No, katsotaan nyt. Ei haittaa.
Vielä vähän lisää. Vielä vähän lisää. Tiedätkö? Ota lihaa tosta vähän. Ei tarkoittaa enää. No niin. Arvostelun aika. Pitääks mun olla rehellinen vaan? Ihan rehellinen. Rehellinen? Joo. No. Mä sanoisin kyllä shaurma voittaa. Hei, kumpi ulkonäky? Shaurma. Eli What? Ei, pano pelio. Ei! Pano ei. pelio. Moise sanoi, että mä voitan. Tää sanoi, että sä voitat. Se on tasapeli. Ei. Se on tasapeli. Ei ole. Ei Kuuntele, ole. kuten sanottiin. Ei, kuva, ota. Kuten sanottiin. Ei, anna. Hetki. Sä sanoit, ulkonäkö on tämä. Eli mulla on 1 piste. Tää äijä sanoo ulkonäkö tämä. 2 piste. Tää sanoo myös, tää maistuu paremmalta. 3 piste. Ja tää sanoo vaan sun ruoan maistuu paremmalta kuin mun. Eli 1 piste. Niin, paljon peliä on. 3-1. Exactly. Kuuntele, ei edes mennä noihin logiikka-asioihin. Me sanottiin, mä maistoin, mä katoin. Molemmat oli tasapeli, mitä me agreed. Kuvaaja saa sen viimeinen käsi. Ja kuvaaja sanoo, Saurma. Rigged. Ja, joten Saurma voitti. Ja meillä on haaste häviäjälle valitettavasti. No. Kumpikaan ei tiennyt. Nyt kerrotaan se haaste. Mikä se on? Sä saat valita itse. Syöksä sä 3 raaka kananmunaa? Vai onko sä ulkona ilman paitaa 10 minuuttia? Ei! 10 minuuttia. Ajastimella. Sä saat itse Mä en oo päättää. syömässä kananmuna. Se on niinku... hekna. Niinku raakana vielä. Mutta onko sä olemassa ulkona ilman paitaa 10 minuuttia? 10 minuuttia, ei oo paljon. Ehkä. Mä otan se 10 minuuttia. Mä otan Hän ottaa 10 minuuttia. ilman paitaa! Ilman paitaa. Sä saat vielä valita. Okei, mä otan ilman paitaa. 10 minuuttia ulkona. Eli siis me nähdään sitten tuolla ulkona katsomassa, miten Han pärjää. Nyt viedään Han omaan rangaistukseen. 10 minuuttia. Kuka pistää ajasti? Mä pistän ajasta. Pistä ajasta. Jännittääkö? Mä oon täynnä. Noniin. Nyt. Mene. Ei, mene tonne keskelle. On mennyt jo. Ei edes minuutti. Ei niin. Tuntuuko missään? Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Haluatko Pysy juomaan? kaukana musta. Joo, aija näyttää kupaansa rajasta. Olisiko pitänyt syödä kananmunat? Ei. Mieluummin olisi ulkona. Sä oot ulkona. Okei, ota. Nyt on 10 minuuttia täynnä. Aika päästä tää sisälle. Ai.
Oliko vörtti? Ei ollut vörtti. Olisit syönyt kananmunat? Mä en syö kananmunaa. Olisit säästynyt? Kuinka kylmä sulla on? Ei yhtään kylmä, koskemakaan. Ei ollut lämmin. Lämmin, arvo, miksi? No, Mä en tiedä miksi. joo. Siinä oli se haaste. Hän selviytyi, ei kuollut. Joo, kiitos kun katsoit meidän videon. Toivottavasti tykkäsitte siitä. Mä en ainakaan tykännyt, kun mun piti mennä ulos tonne kylmään. Ja sit muistakaa kommentoida, painaa tilausnappia ja jakaa kavereille. Sekä kertokaa kenen ruoka näytti paremmalta, kenen ruoka te haluaisitte maistaa. Ja sitten menkää seuraa Hani sen sosiaalisessa kanavissa. TikTok on Baby Honey 7. Mä en melkein itse muista, mutta se on aika outo nimi. Sitten IG on 100 shit. Se tulee biossa kyllä. Biossa tulee ja ei siinä mitään. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videoissa. Peace and love. Bullshit.